Morjesta kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Mennään tällä kertaa kattoon tätä uutta eventtiä, mistä saa ton uuden equipmentin. Ei vitsi. 97. Lopeta. Otetaanpa tosta nyt, ei jää tollanen ikävä tonne. Missä liian ovatkaan. Joo. Täällä on Weekend Hässäkät menossa ja sitten on tämä uusi eventti, mikä tosiaan mun mielestä tuolla tekstikin lukee, menee yli. Mun mielestä siellä on aivan sairaan vahvat ne joukot. Hypätän täältä pois. Panna vuoleihin äkkiä kapitaalit. Noin. Niin. Täällä olikin tämmönen tilanne. Annakaa hyökänne justiin tällä. Mennään toiselle kylälle. Mennään tonne. Pääkylällä mä hyökkäsin. Tuolla isolla kylällä hyökkäsin. Siellä nyt meni. Meni miten meni. Siellä on kokeiluvaihe. Mä kokeilin salamoilla. Salamoilla vähän kikkailla, mutta se ei oikein napsahtanut. Mulla on tällainen set. Nyt tässä on jotain mätää. Hetkinen. I see. Tuota pois ja se tonne. Joo, eli tällainen setti. Mä en ikinä muista, mikä ton spellin nimi on. Tämä. Overgrowth. Mä sanon sitä juurakoksi. 2 overgrowthia, 3 ragea, sitten tollanen pieni valkki setti tossa ja sitten 9 noita uutta. Mikä sen nimi? Onko se toi? Lavaluun. Okei. Lalo. Mennään katsomaan miten toimii. Täällä tosiaan uusi eventti. Mä oon nyt kerännyt parisen tonnia. Vähän joka kylälle. Täältä saa tällaisia mass up medaleja. 250 tasaisin välein, 350 näköjään tosta. Ja sit saa näitä joukkoja, niitä oli 5 erilaista, Witch Golemia, Hog Wizardia, nimistä voi päätellä mitä ne on. Witch Golemi on esimerkiksi noita golemi yhtä aikaa. Ja Hog Wizardi ampuu Wizardin niitä tulipalloja ja on hogi. Ja näin. Mutta täältä saa tän lavaluun Puppetin 3100 Mass Up medallilla, joka sitten asennetaan tuohon Vardenin kylkeen. Suuri pelko itsellä on, että taas on mennyt joku pieleen ja tämä equipmentti on liian OP alkuvaiheessa. Sitten täältä saa näitä tällaisia juttuja, sitten noita oreja. Niitä kannattaa kyllä hankkia mieluiten kuin noita koristeita. Sitten täällä on näitä epätoivoisia Clan House decorationeita. Noissa on tuo hieno toi Pablo Boyle kaudroni, mutta joo. Mennään kokeilemaan aivan sairaana alasis kiipois täällä, mutta ei se mitään. Saadaan periaate. Tuolla on tosiaan ne on tällä hetkellä 100 per rakennus. Siinä on randomia rakennuksia. Siinä saattaa olla täällä ulkopuolella. Niin kuin tuolla näköjään on. Ja tässä kun tämä eventti etenee, se oli 19 päivää, niin noiden arvot nousee. Muistaakseni, jos se nyt aivan väärin muista, niin noissa aiemmissa eventeissä on ollut 450 siinä loppuvaiheessa, että jokainen saa kyllä tehtyä. Otetaan tällainen leikki. Ui vitsi, tässä on muuten wallbreakereita. Ne emme mitään wallbreakereita tarvita. Missäs tuolla? Tuolla on AD. Pääsisikö tosta läpi? Ottaa vähän lisätehoa. Kyllä se näköjään breikkaa itsensä tuolta. Kestääkö se tota? Kesti. No ei se breikkaa näköjään, se tykkää nyt ottaa ton niin sanotun kävelyn tosta. Yksi HD alhaalla. Lähetään täältä. Nää lavaluunit tosiaan hakeutuu AD:iden kimppuun ensimmäisenä.
Joten tässä tapauksessa ne kiertää koko basen. Tietysti mä voin jemmata näin, niin saadaan vähän hillittyä tätä menoa. Missä se yksi on? Niitä ei vissiin ollut sitten enempää. Vaihdetaan abi. Abi. Pidetään toi tuolla jemmas, niin saadaan rauhassa. Tää nyt meni ihan... ihan naurettavaksi tämä juttu. Tuota on toinen, niin yrittää löytää, jos tuota löytyisi joku niin sanottu elävä base. Jäädytetään juurakko. Overgrowth jää. Noniin. Onpas pitkä overgrowth. Tosiaan. Mun mielestä tää eventti on vähän överi. Mä muistan näitä aiempia eventtejä, niin ne on ollut aika naurettavia nuo joukot. Mulla oli tuo toinenkin joku setti. Mulla oli sellaisia minioneja. Se on ihan aukeeko ne tässä? Ei aukee. Ne aukee. Onko ne auki tällä jo? On. Ne on nuo. Nää on aika käteviä. Housing Space 1-4, eli tupla minioni, mutta ne jäädyttää niinku. Tekee tosi lyhyen freissin. Kaunen freeze time, 2,5 sekuntia. Ihan riittävä kumminkin. Sitten kun niitä on 10, niin se menee aika naurettavaksi. Siinäkin olisi tollanen. Tämä on aika hyvä alue farmata tällä, kun on 5 eri kylää, niin pakko pitää muutama kylä tällä vähän alempana. Olisi hyvät kullat. Otetaanko tää nyt tälleen harjoitustyyliin ja sitten feilataan tää oikein huolella. AD tuolla aika ikävästi syvällä. On kyllä inhottavasti. Tosta pääsis kivasti keskeltä lähteä. Hyödynnetään se. Ja lähdetään täältä sitten tällä toisella sankarilla. Jätetään api. Eikö se nyt saa tota AD:ta? Se on sinun vieressä. Se on sinun vieressä. Miksi et ottanut sitä? Ja tälläkään ei jäänyt wallbreakereita. Laitetaan tuon, niin eiköhän tolla hajoa seinät. Ei näytä, tuolla oli mortari. Laitetaan tosta rouskuttaa. Niin. Jaha. Pitäisikö vähän seurata tuota volkkia? Laitetaan tästä menee. Houndit menee tosiaan AD:ta kohti, niin... missä täällä oli? Täällä ei ollut ilmeisesti. Laitetaan nuo tosta jäihin. Api siihen, niin saadaan toi TH. Niin valkki tyrehtyy aikapäiviä sitten. Tää toi sektori, niin saadaan rauhas mennä noilla laloseteillä tuolla, ettei noi AD:t häiritte. Häiritteekö toi kotka liikaa? Ei se kauan häiritte. Noi saa noi papit sen kuritettua. Sitten melkein tää oli tässä. Tohon friissi, niin eikö se oo taputeltu? Nyt noin lavaluunit lähti innokkaasti tuota AD:ta kohti, mutta se ehti jo tuhoutua. Tällainen eventti. 300 saurelikseeriä. Kiitos. Ja vähän muitakin helyjä sieltä. Mä en saanut täältä mitään. En aivan. Witch Golemin aukeistosta. Näytetään nyt se tästä, kuinka se aukastaan, jos te olette malttamattomia ja haluatte nopeita. Varmaan ne, jotka on malttamattomia, ne tietää tämän kikkailun, että pystyy näinkin tekemään. Otetaan tuolta tuo. Noin. Saisiko kahdella sadalla? Saa. Witch Golemin auki. Ja se on aika ikävän oloinen joukko, mitä mä nyt nopeita katsoin. Onko se toi?
tällainen golemi, joka spawnaa noita noidaskelejä. Housing space on kyllä aivan törkyinen, 41. Että. Tietysti noista voisi tehdä full army. Tuleeko niistä muuten, kun ne kuolee, niin en huomannut katsoa. Mitä noi skeletonit on? No isot. Sitten tuleeko niistä tollasiakin? Oho. Nää pitää melkein testata. Ja mistä ne tuli? Ei, no nämä joo. DPS 400. 8800 tällä. Sitten tulee nämä skelet. Sitten kun se kuolee toi golmi, niin tulee vielä tämmönen. Montako niitä nyt tulee? Se ei lue, mutta mä olin näkevinä, että niitä tuli 2. Ehkä. No joo, oli miten oli, mutta nämä on ihan OP nämä joukot. Käyttäkää niitä. Ne on todella ylivoimaisia, kun niitä käyttää. Pitääkö meidän pistää tuosta? Pistää yksi bomb. Mitäs täällä? 6 päivää. Pistetään yksi muuri. Niitä on niin vähän enää. Ja bomb. Noin. Tämä video oli tässä. Tosiaan eventti käynnissä. Saatte sieltä sen kivan uuden equipin, kun jaksat grindata. Videoiden tuotanto on vähän tällaista yskivää, kun on vähän kiire. Työt ja toinen harrastus, tai itse asiassa 2-3 harrastusta haittaa tätä videoiden tekoa, mutta niitä tulee aina välillä. Että mä pidän kanavan tälleen elossa ja tykkään tehdä näitä videoita, niin miksipä en tekisi. Tekisin enemmän, jos olisi aikaa enemmän, mutta tää on ihan hyvä näin. Kiitoksia, jos katsoitte. Se on moro.